kirjoittaa itse asiassa yhdessä Timoteuksen kanssa ensimmäisessä toisen korintolaiskirjeen alusta jakeesta 3. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala. Hän lohduttaa meitä kaikissa ahdistuksissamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka ovat kaikenlaisissa ahdistuksissa. Niin kuin Kristuksen kärsimykset tulevat runsaana osaksemme, samoin tulee Kristuksen kautta runsaana osaksemme myös lohdutus. Sinä, joka tarvitset lohdutusta, niin ole rohkea. Jumala haluaa sitä sinulle lohdutusta antaa. Ja jos olet kiitosmielellä, niin nyt saat yhtyä laulamaan kiitosta meidän kanssamme yhdessä Herran Jeesuksen kunniaksi. Rukoillaan tähän alkuun. Pyhä Jumala, rakkaan poikasi Kristuksen Jeesuksen, tuon voideltun Messiaan nimessä me anomme. Anna Pyhä Henkesi tulla keskuuteemme. Pyhä Henki suo meille sitä hengellistä kasvua. Anna sydämemme olla valmis ja hyvässä maaperässä vastaanottamaan Jumalan sanaa tänä päivänä. Suo, että kiitoksemme saa olla ylitse pursuavainen. Olkoon ylistyksemme ja kiitoksemme sinulle suloinen tuoksu, Herra. Annamme sinun suojelusta ja varjelusta tähän päivään. Herra, rukoilemme itse kunkin vastuunkantajankin puolesta, että sinun Pyhä Henkesi saa parhain tavoin heitä itse kutakin tänään käyttää. Herra, lohduta surevia, rohkaise masentuneita ja Herra, paranna sairaat tänä päivänä. Herra, täytä kaikki tarpeemme ja suo, että me kiitollisin sydämin saamme jatkossakin laulaa ylistysvirsuja sinulle. Nimessäsi Jeesus, aamen. Tänään meillä on siis ehtoollinen tilaisuuden lopuksi. Asko Peltonen saarnaa ennen sitä ja tässä alkaa tilaisuutemme sitten näillä kiitos- ja ylistyslauluilla Jumalan kunniaksi. Ja Jouni johtaa ylistysryhmää tänään. Tervetuloa.
julistusta tai lyhyttä muuta sanomaa seurakunnalle, niin ole hyvä, nyt voit käyttää puheenvuoron. Ole hyvä. Viime aikoina henkilökohtaisesti minua on puhutellut sellainen sana kuin, että Jumala on hyvin salattu Jumala. Vaikka puhutaan, että hän on kaikkialla läsnä oleva, mutta hän on salattu Jumala. Ja toinen kohta, hän on pyhä. Ja jos me jäätäisiin tähän, niin ihmiskunta olisi ihan toivoton. Mutta minua on lohduttanut erityisesti hebrealaiskirjeen kohta, josta haluan teille lukea. Hebrealaiskirjeen 10. luku, jakeesta 19 eteenpäin. Veljet ja sisaret, meillä on täysi oikeus astua sisälle kaikkein pyhimpään, koska Jeesus on uhrannut verensä. Meillä on täysi oikeus Jeesuksen kalliin veren tähden astua tämän salatun Jumalan maailmaan. Tämän veren vuodatuksen tähden. Eli Jumala itse salli sen, että hän tuli ja sovitti meidän syntimme kalliin verenvuodatuksen kautta. Ja hän avaa meille tien tämän salatun ja pyhän Jumalan maailmaan. Mahtavan niin kuin lohduttava. Me vain otamme tämän vastaan. Ja tämä jatkuu. Näin avautuu meille uuden elämän vievän tien, joka kulkee väliverhon hänen ruumiinsa kautta. Meillä on suuri ylipappi, jonka haltuun on uskottu Jumalan koko huone. Ja nyt astukaamme sen tähden Jumalan eteen vilpittömin sydämin, varmoina uskossamme, sydän vihmuttuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Pysykäämme horjumatta tunnustuksessa ja toivossa, sillä hän, joka on antanut meille lupauksen, on luotettava. Pitäkäämme huolta toinen toisistamme ja kannustakaamme toisiamme rakkauteen ja hyvin tekoihin. Astukaamme siis rohkeasti Jumalan eteen tämän sovitustyön verenvuodatuksen kautta. Ja hän antaa sen meille ilmaiseksi. Otetaan vastaan, iloitaan tästä ja salattu Jumala ja pyhä Jumala tulee meille näkyväksi ja todelliseksi. Eiliseltä päivältä olin menossa päiväunille siinä ja sitten menin rukoukseen ennen kuin nukahdin. Ja kysyin sitten Herralta, että pitääkö minun tehdä parannusta jostain. Ja kysyin siinä hengessä monta kertaa ja ei tullut kuvaa, että olisi tarvinnut tehdä parannusta, mutta se mistä tuli kuva, niin minulla oli kylvinputki kädessä, millä kylvetään
Lantun siemeniä esimerkiksi Jukka tietää. Ja mitä meidän pitää kylvää? Jumalan sanaahan meidän pitää kylvää tässä ajassa. Se oli se viesti. Aamen. Aamen. Aamen, kiitos. Ajankohtainen ja hyvä rohkaisu. Jeesus sanoi, että menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Siinä oli 2 osaa, mistä se koostuu: kastamalla ja opettamalla. Tämä ensimmäinen puheenvuoro hebrealaiskirjasta oli tosi rohkaiseva ja hyvä ja ihan naulan kantaan ja ytimeen. Paavali kirjoittaa jossain kirjeissään, että ottakaa vastaan Jumalan armo niin, että se ei jää turhaksi. Ja toisessa kohti, että Jumala kehottaa meidän kauttamme, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Että Jumalan Pyhä Henki tekee edelleen tässä ajassa työtä meissä ja lähimmäisissämme. Ja me voidaan kantaa rukouksin lähimmäisiämme Jumalan kasvojen eteen, pyytää, että Jumala Isänä todella vetää ihmisiä Jeesuksen luo pelastukseen. Kristus on kuollut ja hän on noussut kuolleesta ja hän hallitsee. Ja kaikille ihmisille kuuluu se kutsu. Tulkaa ja antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen kautta, Jeesuksen maahanvuotaneen veren kautta se on mahdollista. Tämä on se ydin. Onko vielä jollain jotakin jaettavaa? Sitten ole hyvä, Jukka. Mahtaisiko evankeliumi mennä kaikkeen maailmaan ilman nykytekniikkaa? Ainakin se olisi vähän työläämpää. Ja meillä on tämmöinen pariskunta, joka hoitelee tätä nykytekniikkaa ja aika uskollisesti vuosikausia. Ja tähän liittyen virrestä 200, joka oli ajankohtainen pari viikkoa sitten, nimittäin silloin tuli täyteen 200 tallenne tälle nykyiselle palvelemme, jota Arja Kristiina hoitaa. Sieltä pari säkeistöä virrestä 200. Oi, kuinka ihana on huoneesi Jumala, minua, Herra suuri, ravitset siellä juuri pyhällä sanallasi, siis veisaan kiitostasi. Jo yhden päivänkin eläisin mieluummin sinua palvelessa kuin 1000 turhuudessa. Jo, Herra, ovellasi riemuit sen huoneessasi. Ja siellä on nyt jo se 201. katsottavana ja siitä virrestä. Tänne Jeesus tulimme pyhää sanas kuullaksemme, ole itse kanssamme, siunaa sana sieluillemme, irrota nyt maasta mielet, kiitokseesi käännä kielet. Ja sitten tulee tämä lähetyskäsky, jossa 1000 ihmiset näitä on katsellut näitä tallenteita ja edelleen katsovat ja lisää tulee. Jeesus, valo maailman, sydämiimme aina loista. Kirkas kuva Jumalan, sielun pimeys jo poista. Anna meille uusi mieli, uudet korvat, uusi kieli. Ja moni ihminen saa niin kuin tällaisesta toisten todistuksesta, Jumalan sanan kuulemisesta tämän uuden mielen, uuden näkökulman elämäänsä, koska Pyhä Henki ei ole ajasta ja paikasta riippuvainen, vaan siitä, että sanaa kerrotaan, todistuksia kerrotaan, niin Jumala avaa ihmisten sydämet. Ja tänään vuorossa numero 202. Otetaan siitäkin virrestä pari säkeistöä. Jeesus, sana elämän, tule meidän keskellemme. Soisit tule syttyvän, sytytä siis sydämemme. Anna voimaa sanastasi, siunaa läsnäolollasi. Liitä sinun lähemmin, pysy Jeesus keskellämme. Armon tuuli suloisin virvoittakoon mieliämme. Sido yhteen sydämemme yhdessä sua huutaaksemme. Ja kiitos teille suuresta uskollisuudesta ja tästä palvelutehtävästä. Ja tämä palvelutehtävä palvelee suurta joukkoa. Ja
toivotetaan. Ja rukoillaan edelleen teille sisua ja siunausta tähän tehtävään ja muuallakin palvelette. Ja ilman sisua huonona päivänä ei tahdo jaksaa lähteä, mutta kun sitä on, niin siunaustakin on. Ja Jumala aina palkitsee uskolliset. Isä, me kiitetään Arista ja Kristiinasta heidän palvelutyöstä ja kiitetään niistä tuhansista ihmisistä, jotka on saanut kuulla evankeliumia ja kuulla Jumalan sanaa ja tulla vaikuttuneeksi sinusta. Ja pyydetään, että tämä palvelutehtävä tuottako edelleen siunauksen ja ilon tuhansille ihmisille. Aamen. Tänään toivon, että kun tilaisuus päättyy, niin painatte virtanappia ja sitten kahvijonoon ihan ensimmäiseksi. No niin, kiitos. Kiitos. Tämä oli ajankohtainen asia yhtä lailla ja tärkeä. Olemme kiitollisia itse kustakin palvelijasta, Arista ja Kristiinasta nyt varsinkin tänään. Ja muistetaan heitä rukouksiin ja ollaan kiitollisia siitä esimerkistä, miten uskollisia palvelijoita he on ollut. Ja anotaan, että Jumalan mielisuosio saa edelleen levätä heidänkin yllään. Otetaan tähän kohti vielä 1 tai 2 ylistyslaulua ja sitten onkin saarnan paikka.
Ole hyvä, Asko Peltonen, tervetuloa. Mä pyydän Taiston tänne, Nylmanin Taiston. Joo, kiitos. Ja mä harvoin pääsen alkamaan romaaninkielisen laulun jälkeen puhettani, mutta tänään. Mutta sitä ennen kuitenkin, tule Pyhä Henki, ole sinä meidän kanssamme täällä. Ole koko voimassasi, ole rakkaudessasi, ole tiedossasi, ole taidossasi ja ohjaa meitä siihen suuntaan, mihin haluat meitä itse kukin kuljettaa. Ja ennen kaikkea pidä meidät taivaan tiellä, sillä tiellä, joka vie kotiin. Jeesuksen nimessä. Amen. Se olikin kuulemma niin, että nyt tapahtuu jotain semmoista, mitä ei pitäisi tapahtua. Nimittäin mä laulan romaanin kielellä jonkun laulun tässä. Näin ei pitäisi varmaan tapahtua, mutta ota Taisto se intonaatio siihen, niin Soskevando vehatrister polipa, pakavunne harvia Jeesuske. Soske karimetso haaveskoni kipa, olna himekendos rottena. Amen.
oli upeat. Kiitos. Ja mä tein tämän myöskin sen takia, että mun aiheena on tänään semmoinen kakkososa siitä, että miten kerron uskostani toiselle. Nyt tässä kun oltiin täällä viestiveljien kanssa, niin mä semmoisen ykkösosan puhuin silloin. Ja mä tein tämmöisen uhkayrityksen sen takia, että se todistaminen on semmoinen juttu, että moni arkailee aika paljon, ei uskalla oikein millään lähteä. Mä ajattelin, että nyt mä kyllä lähden. Tässä suhteessa näytään esimerkkiä, että voi sitä ihan hullunakin lähteä tämmöisiin juttuihin. Ja niin sitten lähdin. Ja kun me ollaan kuunneltu noita todistuksia, kun monet todistaa uskostaan, niin ne on usein aika dramaattisia. Ensin mun elämäni oli sitä ja sitten on kamalan värikäs kertomus, tulee pitkä ja aika dramaattinen. Sitten on aika lyhkäisesti, sitten mä kohtasin Jeesuksen ja sitten mun elämä oli tällaista ja se on siinä. Ja mä olen sitä miettinyt joskus, että ei se varmaan ole huono, että tämmöisiä dramaattisiakin kertomuksia on, se on ihan hyvä. Mutta se saattaa nostaa rimaa aika korkealle, että monikin, joka voisi puhua siitä todistuskertomustaan muuten, mutta kun ne rimat on niin korkealla, kun niillä on niin kauhean hienoja kertomuksia niillä muilla. Ja mun omani on vaan semmoinen tavallinen. Ei se ole mikään niin välttämättä niin kummallinen, niin se jää sitten puhumatta. Mutta olisi hurjan tärkeää siitä huolimatta, että on se tarina meillä sitten ja kertomus, miten me Jeesuksen tykö ollaan tultu, on se millainen vaan, että siitä todistettaisiin. Koska meidän ihmisten tie Jeesuksen luokse on erilainen. On niitä dramaattisempia juttuja, on näitä tavallisempia, jos nyt tällä tavalla sanoo. En tiedä, onko mikään tavallinen. Ainahan se on ihme, kun Jeesuksen tykö päästään ja saadaan tulla. Ja aina se on suuri lahja. Et siitä kyllä kelpaa kertoa ja kelpaa todistaa. Mutta se voisi pudottaa myöskin rimaa muilta, jos sinä rohkaistuisit ja toisit sen oman todistuksen niin kuin yhteiseen jakoon tässä ja missä sitten liikutkin. Olet sitten jossakin kaupungilla tai muualla. Moni sanoo, että jos on lyhyt hetki jossakin kaupungilla, kun liikut ja miten siinä saisi jollakin tavalla tätä todistusta vietyä, niin siinä voisi sanoa vaan, että Herra siunatkoon sinua tai siunatkoon Jumala sinua. Niin sekin on jonkinmoinen todistus jo. Se voi olla semmoinen lyhkäinen, niin kuin sen täytyy silloin olla, kun on joku kiireempi tilanne. Mutta sitten kun ollaan tämmöisessä hetkessä, niin kuin nyt, niin jos sä käytät siinä muutama minuutin, se on aivan hieno ja aivan hyvä. Ja sen takia olisi hieno juttu, että tämmöistä todistuskertomusta voisit jo vähän etukäteenkin miettiä, että olisi sitten käytettävissä, kun se tilanne tulee. Näistä mä taisin jutella silloin viimeksikin, mutta nyt mä menen vähän pikkasen eri urille sitten. Ei ole montaa päivää, kun viestiveljet oli yhdessä kirkossa, laulettiin siellä. Ja siellä oli yksi ihminen, joka sen konsertin jälkeen jäi kertomaan, että hän tuli tänne sen takia, että kaveri pyysi. Hän oli siellä siitä syystä. Ja siinä on yksi sellainen hieno tapa, mitä kannattaisi käyttää, että mietitään, ketä meillä olisi sellaisia, joita voitaisiin pyytää matkaan, jotka ei välttämättä vielä olisi niin sisälläkään näissä uskon asioissa, että saataisiin heitä sitten sinne sillä tavalla matkaan. Mulla oli semmoinen kiinalaisalfa, se syntyi sillä tavalla, ei sen takia, että me yritettiin sitä järjestää, vaan puhelin soi. Ja siellä oli sitten Pirkanmaan kiinalaisten yhdyshenkilö, joka sanoi, että pidät alfoja, että pidätkö kiinalaisille, jos mä kokoan sen porukan. Ja sinne tuli 20 kiinalaista suurin piirtein. Ja ei ne tiennyt edes, miten ne sai, kun ne sai Raamatun. Ne oli ihan semmoista pystymettää tässä suhteessa. Ja ne sanoikin mulle, että aloita sitten ihan alusta, että he ei ole selvillä näistä jutuista ollenkaan. Ja niistä syntyi sitten 2 mandariinikielistä raamattupiiriä ja 1 raamatturyhmä. Mutta sitten ne järkkäsivät sillä tavalla, että ne kutsui mut sinne Nansingiin ja Shanghaihin. Ja menin sitten sinne ja lähimpään kokoukseen meidän hotellin vierestä. Siellä oli muuten 4-numeroinen luku ilman muuta väkeä, en tiedä paljonko, mutta paljon oli. Ja suurin osa oli sellaista 25
40-vuotiaasta, ehkä siinä paikkeilla. Ja se speakeri oli sellainen, että se kysyi, että kuinka moni täällä vielä hakee tietä, ja ainakin puolet käsistä nousi ylös. Ja mä kysyin siltä tulkilta, mulla oli tulkki siinä, joka oli heidän järjestämänsä kyllä, että ne järjesti sen sinne menijöille tällaista ystävällisyyttä paljon. Niin hän sanoi, että yksikään kiinalainen, tai ainakin tosi harva kiinalainen tulee kokoukseen, jos ei sillä ole kaveria mukana. Että semmoisia, jotka ei ole vielä uskossa sisällä, niin niitä pyydetään matkaa. Ja siihen perustuu varmaan myöskin se, että Kiinan kristittyjen määrä kasvaa hurjan voimakkaasti tällä hetkellä. Jos apostolien teoissa puhutaan siitä, kun siellä tuli joku 1000 uskoon siellä helluntaina, niin Kiinassa tulee 30 000 päivässä. Että se on iso määrä. Ja se vasta, jos Suomeen sitä siirtäisi, niin se kertoisi siitä, että 1 ikäluokka Suomessa tulisi vuosittain uskoon, suurin piirtein vastaava. Ja se hämmästytti siellä, että esimerkiksi Shanghaissa niitä kristittyjen kokoontumispisteitä oli tiuhempaan kuin Tampereella. Mun mielestä paljon tiuhempaan, kun katselin nuppineulalta sitä karttaa. Onhan se iso kaupunkikin, mutta paljon niitä on, niitä kristittyjä siellä. Että ne, mitä sitten virallisesti sieltä Kiinasta valtio puhuu, paljonko niitä on, niin ne luvut on kyllä ihan toisia sitten näin uskoisin, se kristittyjen oikea määrä. Mutta tämä, että henkilökohtaisesti pyydetään toisia matkaan, se on ihan hyvä juttu. Mä kerron yhdestä semmoisesta alfasta. Alfahan on semmoinen, jossa halutaan, se on vähän niin kuin moottoritien liikennekaista, semmoinen, mistä liitytään siihen tienliikenteeseen. Ja se alfa on vähän tämmöinen kurssi, että siellä pyritään ohjaamaan kristinuskoon sisään näitä ihmisiä, jotka on hakupäällä, jos tällä tavalla sanotaan. Ja yhdessä alfassa meillä oli niin, että sitä ei mainostettu ensimmäisessäkään hengellisessä ilmoituksessa. Sillä tavalla se vapaaehtoinen porukka siitä alkoi kertoa, että ne kutsui jotakin kavereita, joita ne tiesi jostakin työpaikalta tai kuppiloista tai tämmöisistä, ja ne tarjosi niille jonkun teen tai kahvi. Ja jutteli siinä saman tien niiden kanssa sitten. Ja niistä muuten näin, kun kutsuttiin, niin siis 3 aina 1 tuli alfaan. Ja niillä oli niittitakit päällä, nahkatakit päällä ja ketjut roikku tuosta reiden vierestä. Siihen aikaan oli näitä motoristiengejä ja muita. Ja sinne tuli iso määrä siitä, kun me ilmoitettiin sen alfan jälkeen, että nyt sitten jos joku haluaa tulla tämmöiseen raamattupiiriin, niin pistetään sellainen pystyyn. Ja me jouduttiin laittamaan 6 raamattupiiriä pystyyn, kun se tuli 60 ihmistä niihin raamattupiireihin. Yksikin kaveri, jolla oli 9 kappaletta näitä kavereita siinä. Kukaan ei ollut uskossa, kun se alkoi se homma. Ne kaikki tuli. Ja siinä oli semmoinen juttu, että niistä 37% me laskettiin se prossakin, niin ei kuulunut ei minkäänlaista kontaktia mihinkään seurakuntaan. Ne oli ihan irti seurakunnista. Ja niistä 20 liittyi seurakuntaan heti sen jälkeen. Ja sitten kävi niin, että niiden kaverit alkoi soitella ihan ensimmäisellä ja toisella viikolla, heti kun se alfa oli alkanut, että sä pidät alfaa. Että seuraava alfa, kun pidät, niin ilman muuta soita hänelle sitten, että hän varaa paikan sinne. Ja niitä soittajia oli 2-3 viikon aikana 29 kappaletta. Siitä tuli vielä isompi alfa kuin sitä ekasta. Ja sen ekankin alfan juhlasta sen paikan vahtimestari laski, että se oli 104 ihmistä pöydissä. Että kyllä Jumala toimii. Ja tämä on ihan siis, ei sen takia, että ei aina näin tapahdu. Kyllä siinä on ollut Jumalan erityinen siunis ja rukousta oli todella paljon. Siinä oli 200-300 rukouskirjata lähetettiin esirukoilijoille ja ne rukoili vuoden ennen sen alfan alkua, sen alfan puolesta. Että sitä oli rukouksin kannettu paljon. Mutta se vain, että kyllä Jumala töitään tekee ja hän on ihan ihmeellinen Jumala. Hän vetää meitä puolensa, vaikka joskus tuntuu, että ne rukoukset ei niitä kukaan kuule, mutta kyllä vaan kuulee. Kyllä niihin vastataan. Ei ne hukkaan mene. Jumala, ne kuulee. Ja mulla on, nyt mä lähdin vähän tällä tavalla eri tavalla. Mä ajattelin ensiksi alkaa siitä samarialaisesta naisesta kertomaan, joka oli siellä Syykkarin kaivolla, mutta nyt mä voin kertoa pikkasen.
No, mä voin ottaa sen Johanneksen evankeliumin 4. luvun auki, missä se kertomus on. Mä en kerro siitä kovin pitkää pätkää, mutta mä kerron sen, millä tavalla tämä nainen todisti siellä omassa kaupungissaan. Tossa se on. Se meni kotikaupunkiinsa sen jälkeen, kun Jeesus oli kertonut Jeesuksen kohtaamisen jälkeen. Ja tämä nainen kertoi, tulkaa katsomaan, tuolla on mies, joka kertoo minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Olisiko hän Messias? Ja siinä oli hänen todistuksensa. Ei sen tarvitse kamalan kummallinen olla, sen meidän todistuksen. Ja siitä todistuksesta syntyi herätys siihen kaupunkiin. Samariaan syntyi herätys tämän todistuksen jäljiltä. No sitten jos me mietitään vaikkapa Andreasta. Tiedät hyvin, että Andreas toi yhden semmoisen karskin kalastajan, josta tuli sitten opetuslasten johtaja, toi Pietarin Jeesuksen luokse. Tule katsomaan, hän sanoi. Eikä oikeastaan sen kummempaa. Ja Pietari tuli ja jäi Jeesuksen seuraan. Ja siinäkin on jotakin jo oppia siihen, että ei sen todistuksen niin valtavan ihmeellinen tarvi olla, että se pelaa joskus. Kun Jumala tekee töitään, niin hän osaa käyttää meitä sillä tavalla, kun tarkoittaa. Näistä luulen, että monelta löytyisi tästäkin porukasta kokemuksia lisää, vaikka miten paljon. Tai sitten jos mietitään sitä, kun Paavali meni vaikkapa Korinttiin, niin hän meni sinne tuntematta, hän kirjoittaa, että hän meni sinne tuntematta mitään muuta kuin Kristuksen ja hänet ristiinnaulittu. Meni ihan evankeliumin ytimellä. Ja siinä on se perustelukin, koska siinä sanomassa oli ja siinä sanomassa on yhä tänäänkin Jumalan voima. Siitä syystä Paavali meni tällä tavalla. Ja Paavali oli ollut todella hyvässä koulutuksessa. Se oli Gamalielin oppilaana, saanut sen ajan huippukoulutuksia ja olisi pystynyt kyllä juttelemaan niiden filosofien kanssa ihan samalla kielellä kuin nekin ja ei olisi jäänyt kyllä jälkeen niissä keskusteluissa. Mutta Paavali ei valinnut tätä tietä, vaan hän valitsi sen toisen tien, sen tien, jossa on Jumalan voima. Ja kyllä se niin on varmaan nytkin, että tämmöinen pussiin puhuminen, rationaalinen pussiin puhuminen, en tiedä yhtäkään ainutta, joka olisi tullut kristityksi sillä tavalla, että olisi kovasti kinattu siinä ensin. Kyllä se on Jumalan henki, joka koskettaa ihmisen sydämiä ja omaa tuntoa ja vetää ihmisen Jumalan luokse. Mutta niin hän tekee ja tahtoo tehdä yhä tänäänkin. Muuten se todistusmalli on se sitten jostakin, kun Jumala on johdattanut jollakin tavalla, se voi sellaisestakin olla, ei välttämättä tarvitse olla se uskoontulokertomus, mutta se on kyllä hyvä se uskoontulokertomuskin, erittäin hyvä, eikä yhtään vanhentunut. Nimittäin kun sinä kerrot rehellisesti ja kun sinä kerrot aidosti siitä, mitä Jeesus sinulle on ja mitä hän sinulle merkitsee, niin ei siinä kukaan voi väittää vastaan. Kuunnella voi ja miettiä, että tätähän on tälle ihmiselle, mutta mitä hän sitten oikein minulle merkitsee, mitä hän on minulle. Ja sinne päinhän siinä totta kai on pyrkimyskin, että tällä tavalla kävisi. Näitä pieniä, jos nyt osaisi sanoa, vinkkejä tai muuta tähän todistamiseen voisi heitellä lisääkin. Kerran muistan, kun tuolla vanhan kirkon viereen sinne puitten väliin pingotettiin semmoinen ehkä 12-15 metriä pitkä vaate, joka oli pari metriä korkea, mitä se oli. Ja siinä oli 2 metriä korkeilla kirjaimilla hyvää uskonpäivää. Silloin nimittäin oli uskonpäivä kalenterissakin. Ja siinä oli sitten kutsujia siinä kankaan ympärillä. Siihen tuli porukkaa, koska siinä oli myöskin tarjoilut, oli tämmöistä, että siellä oli vähän tapahtumaa. Ja vanhassa kirkossa tunnin välein oli aina tilaisuus, jossa oli todistusta ja oli sana ja oli laulua. Siinä on yksi sellainen pikkainen. No näitä päiviähän on muitakin. On toivonpäivää ja on rauhanpäivää ja on muitakin, että jos tällaista haluaa jatkaa.
nyt voisi hiukan ajatella sitäkin, että nyt on semmoinen, anteeksi vaan naiset, nyt on semmoinen miestenkin aikana tässä todistuksessa aika vahvasti. Nimittäin tällä hetkellä tuoreimmat tutkimukset kertoo siitä, että miesten keskuudessa kiinnostus uskoa kohtaan on aika rajussa kasvussa. Miehet on ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Suomessa ohittanut ihan kirkkaasti naiset näissä kysymyksissä. Ja tässä 10, 15, 20 vuotta sitten uusi ateismi nosti päätään. Ja niitä oli aika paljon sitä porukkaa. Mutta ne kauhas tyhjää siinä. Se oli tyhjyyttä, mitä sieltä löytyi. Ja nyt sitten, en tiedä miten tämä ilmiö jatkuu, mutta se on hyvin tuore ilmiö, että nuorten miesten ja vähän isompienkin keskuudessa sitten se uskon asiat ovat herättäneet paljon pohdintaa ja mielenkiintoa ja kyselyä. Tämmöistä aikaa me nyt elämme. Saan nyt nähdä ja rukoillaan, että se jatkuisi siihen suuntaan, että siinä voisi olla jotakin uutta herätystä tälle kansalle ja tälle maalle. Näinpä. Näin uskotaan ja näin rukoillaan. Mutta kyllä nyt on rukouksen aika. Se on monellakin tavalla nyt. Nimittäin kyllä tässä maassa on sitten semmoisia hyvin huolestuttavia ja murheellisia asioita tapahtumassa suhteessa kristin uskoon ja sisältöihin, niin kuin hyvin tiedämme. Mutta ne meidän rukouksemme, ne todella kuullaan. Ne eivät ole kuuroille korville huutamista, vaan Jumala välittää meistä ja hän kuulee meidän rukouksemme. Ja se voima, joka on meidän takanamme, se on paljon, paljon suurempi kuin se tehtävä, joka on siinä meidän edessämme, kuin se tehtävä kertoa evankeliumia ihmisille. Kun Jumala tulee siihen mukaan, kun Jumalan henki tulee siihen mukaan, niin silloin evankeliumi etenee niin kuin se eteni aikanaan. Siellä Korintissakin Paavali meni aivan evankeliumin ytimen kanssa. Tai sitten, jos mietitään vaikka Paavalia Efesossa. Paavalihan oli Efesossa parisen vuotta, varmaan vähän reilunkin. Ja sinä aikana koko Vähän-Aasian väestö sai kuulla evankeliumin. Paavalihan piti siellä semmoista, miten kerron uskostani toiselle kurssia jatkuvasti. Ja sinne tuli yhä uusia ihmisiä eri puolilta Vähän-Aasiaa. Ja he saivat sen semmoisen kurssituksen siellä ja palasivat seuduille. Ja sitten tuli taas uudet väet Paavalin kursseille sinne ja menivät taas kotiseuduilleen. Ja se sama tämmöinen ilmiö jatkui. Ja niin Vähän-Aasian 2 miljoonaa ihmistä tuli evankelioiduksi 2 vuoden aikana, eikä ollut mediaa sillä tavalla, kun se on tällä hetkellä käytössä. Se meni sillä tavalla eteenpäin se evankeliumi siellä. Ja muuten, jos haluatte kommentoida johonkin kohtaan, niin saatte kommentoida ihan suoraan ja keskeyttää, se ei haittaa yhtään minua. Mutta sen me tiedämme, että uskon syntyminen, se on aina Pyhän Hengen työ. Ja se, että kun ihminen kokee, että mulla on haku päällä, mä etsin Jeesusta, niin oikeastaan se onkin ilmausta vain siitä, että Pyhä Henki etsii sitä ihmistä ja hakee yhteyttä siihen ihmiseen. Se synnyttää meissä sen kiinnostuksen Jeesuksen ja Jeesusta kohtaan. Ja ei Pyhä Henki sitä työtään sitten kesken jätä, jos me suostumme kuulemaan hänen ääntään ja seuraamaan sitä hänen kutsuaan. Tässä evankeliumin työssä me saamme antaa ne omat lahjamme käyttöön, omat armolahjamme käyttöön ja meitä tavallisia ihmisiä, meitä Jumala käyttää. Kun sydän on paikallaan, niin pääksi nyt kelpaa melkoinen rehunauris, sitten ei se niin kumma. Sen tarvitse olla, kun sydän on kohdallaan. Se täyssydämisyyttä, sitä varmaan myös tässä tarvitaan. Tuossa voi olla, että monelle myöskin se sitten, kun miettii sitä omaa kulkua ja omaa vaellusta, niin se saattaa olla sellainen jarru tässä todistamisasiassa, kun tuntuu, että kun itse on niin kesken ja keskeneräinen tässä ja kompuroi ja kaatuilee ja lankeaa, että mites sitten? Mutta hei,
Se on sillä tavalla, että jos ei syntinen saisi todistaa Jeesuksesta, niin kukaan ei saisi todistaa. Ei muita olekaan. Näin se menee. Mutta me, jotka olemme saaneet syntimme anteeksi Jeesukselta, niin siinä on sellainen juttu, että se anteeksiantamushan on jokaiselle tarjolla, joka sen Jeesukselta haluaa ottaa vastaan. Ja se taivaan tie on jokaiselle avoinna. Taivaan ovet on auki, että saranat notkuu, niin kuin yksi evankelista kerran sanoi, kun mä kuuntelin sitä. Ja puhui ihan voimakkaan puheen silloin. Mutta niin se vaan menee. Että Jumala kuljettaa meitä tahtonsa tietä, kun me sitä tietä etsimme ja kysymme. Ja hän on meidän kanssamme, kuljettaa eteenpäin. Ja kyllä se niinkin on, että jos mietit vaikka pieniä lapsia, jotka leikkii tuolla, no niin, kohta, ja nytkin on niitä kuraläteköitä aika paljon. Vaikka se pikkulapsi menee sinne kuraläteköihin ja on ihan savessa siellä sitten ja mudassa, niin se on silti vanhempiensa lapsi. Pesun tarpeessa se voi kyllä olla, mutta ei se asema siitä mihinkään muutu. Kyllä mekin saamme olla Jumalan lapsia silloinkin, kun ei aina mene niin hyvin. Ja usein on niitä hetkiä, ettei menekään niin hyvin. Mutta Jumala nostaa jälleen, hän kantaa, hän vie perille. Siellähän en ihan varmaan voinut täällä jutellakin siitä Raamatun kertomuksesta, kun oli tämä yksi eksynyt lammas, joka eksyi siitä laumasta pois. Ja paimenhan jätti ne 99 ja meni hakemaan tätä yhtä lammasta sitten, joka oli sinne johonkin pensaaseen, risuihin, oksiin tarttunut kivikkoon. Varmaan satuttanut itsensä siellä ja siellä se oli hyvin avuttomana loppujen lopuksi. Lammashan se on laumaeläin. Ja se menettää aivan niin kuin identiteettinsä ja semmoiseen rohkeutensa, kun se joutuu yksikseen. Ja se on helppo saalis pedoille, jotka siellä sitten kulkevat ja ovat. Mutta siinähän on tämä tilanne, että tämä lammaspaimen jättää ne muut lampaat sinne tarhaan, suojaan kyllä, huolehtii niistäkin ja lähtee hakemaan tätä yhtä lammasta. Ja kun hän sen löytää, niin hän ottaa sen lampaan olalleen ja kantaa sinne laumaan takaisin. Ja onko se muuten miettinyt, mistä se Raamatun kohta puhuu? Se puhuu parannuksesta. Parannus on sitä, että sinä suostut ja minä suostun siihen, että Jeesus kantaa kotiin. Se on sen sisältö. Ja tästä se kertomus meitä rohkaisee. No hyvin tuttuja kertomuksia Raamatussa on paljon, vaikkapa tuhlaajapoika-vertaus. Ja sitä jos miettii, niin siinähän on se samanlainen sanoma, että kotiin saa tulla. Koti odottaa, kotiin saa tulla. Tällainen, taikka jos mietit Jeesuksen sanoja, sitä joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Niin se on hyvin, hyvin voimakas ilmaus siellä Uuden testamentin kielessä. Se on vähän sellainen, että kuka ikinä tulee minun tyköni, sitä minä en koskaan, en mistään syystä enkä missään tapauksessa heitä ulos. Se, että Jeesuksen tykö tulemme, se on tärkeää. Sillä ei ole väliä, että mistä päin ja millä suunnalla ja millä tavalla me tullaan, että tullaanko ryömien vai juosten tai miten. Ei se ole olennaista, mutta olennaista on se, että Jeesuksen luokse tullaan. Hän pitää kyllä lopusta sitten huolen. Hän hoitaa kotiin saakka. Kyllähän usein semmoiseenkin käsitykseen törmää, että taivas on semmoinen paikka, jonne sitten päästään automaattisesti sen jälkeen, kun täällä kuollaan. Kyllä tällaista kuulee, mutta kyllä, meinasin pudottaa täältä vesilasin, mutta kyllä taivaan ja kyllä Jeesuksen on saatava sija meidän sydämessämme jo täällä ajassa, jos me perille haluamme, jos me perille toivomme. Mutta hän todella kantaa, hän todella vie perille. Kesken hän ei sitä hommaansa jätä. Ja sen takia me saamme tänään riemuita ja siitä meille vakuutetaan myöskin tuossa armopöydässä, joka sitten kohtapuolen tässä on auki, kun saamme Herran kohdata pyhässä ehtoollisessa, jonka Jeesus meille asetti uskon vahvistukseksi ja että me pysyisimme
siinä hänen kanssaan. Haluan vielä, Taisto, kiittää sinua kovasti. Kiitos sinulle, kun lähdit siihen. Ja melkein tämän puheeni lopettaisin tähän, mutta sitä ennen vielä me rukoilemme ennen kuin me käymme tuohon ehtoolliseen. Niin Jeesus, sinä tiedät meidän lahjamme, sinä tiedät meidän luovuutemme, kaiken tämän. Ota meidän luovuutemmekin, ota sekin käyttöön ja ota meidän kaikki lahjamme, luonnonlahjamme, armolahjamme käyttöön. Ja anna meille sellainen työkalupakki, että me selviämme niistä tehtävistä, joita sinä, Herra, meille annat. Kiitos, että meidän ei tarvitse omassa voimassamme, omin taidoin, omin avuin mennä eteenpäin, vaan kiitos, että sinä valmistat meille ne tehtävät, ja joissa me saamme sitten eteenpäin mennä. Ja sinä annat voiman kaikkeen siihen, mihin sinä meitä viet. Herra, ole sinä itse meidän kanssamme ja meidän voimamme. Amen. Joo, mä menen laittamaan vähän alpaa päälle, niin voisitteko te tulla laulamaan sitten siinä välissä? Joo. Tämän mä oon hiljennyt aamulla, niin semmoinen sana oli taas tänä aamuna, että uskon tie on todella kärsimystä, mutta täytyy muistaa, että siinä on pitkiä seesteisiä tyyniä aikoja myös. Ja tämmöinen kiitos Jeesus siitä. Saako ääntä? Otetaan seuraavaksi yhteiset esirukousaiheet ja sitten vielä jatketaan laulamista, jos pappi ei ole vielä valmis. Heippa vaan kaikille. Täällä on muutamia. Eli syöpäsairaan Minnan ja syöpäsairaan Tarmun puolesta rukoillaan. Jeesus, ohjaa asumisemme, kuten sinä parhaaksi näet. Kiitos Jumala, kaikkivaltias. Monilla tutuilla, kellä mitäkin ongelmaa, Herra, auta niissä.
Sitten täällä on kiitosaihe. Kiitos Herra. Ystäväni, jonka puolesta on täällä rukoiltu, on alkanut selviämään miehensä kuolemasta ja syömättömyydestä. Soittaessani tänään hänelle, hänen äänessään oli jo iloisuutta ja puhtia, ja hän oli laittamassa lihapullia uuniin. Huippua. Kiitos Isä, että sä oot kuullut nämä jokaisen rukouksen ja jokaisen rukoilijan näiden rukousaiheiden takana. Kiitos Jumala, että sä olet kaikkivaltias, sä oot Jumala niin kuin ylilääkäri näissä niin kuin kenenkä puolesta, syöpää sairastavien puolesta niin kuin haluttiin rukousta, niin me halutaan rukoilla. Kiitos, että sä kosketat heitä niin kuin tälläkin hetkellä tätä Tarmoa ja Minnaa. Ja Herra, paranna heidät, Herra, tahtosi mukaan. Herra, oo heidän läsnään, oo niin kuin oikein, Herra, puhuttele siellä oikein vahvasti heitä nyt tälläkin hetkellä. Anna heidän tuntea sun läsnäolos ja kiitos siitä, että sä todella vaikutat. Kiitos siitä, Herra, että sä tiedät nämä kaikki. Sä tiedät, Herra, tämän perheen, kuka pyytää asumisjärjestelyitä. Ja Herra, me rukoillaan, että osoita heille, Herra, paras koti, paras asumismuoto, Herra, tähän tilanteeseen. Sä tiedät nämä aivan kaikki, Herra, ja kiitos, että me saadaan niin kuin seurakuntana yhdessä rukoilla, Herra, näiden asioiden puolesta. Kaikki, Herra, mitä nyt niin kuin tässä on meidän muidenkin mielissä tällä hetkellä, jokaisen oma tilanne, Herra, niin kiitos siitä, että sä oot luvannut kulkea meidän jokaisen kanssa. Joka ikinen päivä, Herra, joka ikinen hetki. Herra, vaikkei meistä siltä tuntuisi, mutta Herra, sä et meitä jätä, et ikinä. Ja Herra, oot meidän kanssa aina. Kiitos Jumala. Vaikuta meissä jokaisessa, Herra, tahtomasi mukaan. Kiitos tästä seurakunnasta. Ja siunataanko kolehti? Joo. Kiitos Herra näistä kaikista varoista, mitä sä oot meille antanut. Sä tiedät meidän tarpeet täällä seurakunnassa ja meidän jokaisen kotitaloudessa. Kiitos näistä varoista. Kiitos jokaisesta sentistä, jokaisesta rovosta, minkä sä oot antanut, ja kaikesta siitä, Herra, mitä sä ohjaat meille niin kuin ilman näkyviä varoja. Ihan kaikesta, Herra. Siunaa nämä varat ja siunaa, Herra, tämän seurakunnan talous, kaikki, Herra, niin että me voidaan niin kuin tehdä sun antamaa työtä, Herra, ja ettei me katsottaisi niihin meidän omiin varoihin, vaan siihen, mikä on sulle mahdollista. Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, kiitos Isä Jumala. Todellakin Isä kaikkivaltias Jumala. Me rukoillaan tämän meidän rakkaan kotimaan puolesta, Isä, että sä herätät meistä niin kuin jokaisessa meidän sydämessä, Herra, täällä. Niissä, ketkä ei vielä sua tunne, ja meissä, Herra, ketkä sut jo tunnetaan, Herra, niin sitä, että me koko ajan kurottaudutaan sun puoleesi. Jumala, anna meidän maalle, Herra, niin kuin semmoinen niin kuin tunto, Herra, että me niin kuin tunnistetaan oikea ja väärä. Ja Jumala, niin kuin ollaan toinen toistemme kanssa, Herra, täällä niin kuin meidän kuuluu olla. Anna meidän päättäjille, Jumala, viisautta. Anna sinne rukousta, Herra, ja anna niin kuin sun sanas olla vapaana hallituksessa ja täällä Suomen maassa. Herra, varjele meidät, Herra, että saataisiin olla täällä rauhassa ja turvassa, Jeesus, sinun nimessäsi. Ja Herra, me rukoillaan, Jumala, Israelin puolesta, Herra, siellä mitä siellä tapahtuu, Herra, sä tiedät kaiken. Ja me rukoillaan, Jumala, että siellä ihmeellisellä tavalla voisi, Herra, neuvottelut tuoda tulosta. Jumala, sulla on valta, sä oot niin kuin sanassa sanot, Herra, että sä voit kääntää kuninkaiden mielet kuin vesipurot tai vesiojot, kuinka se menee. Mutta Jumala, kaikki on sulle mahdollista. Ja me rukoillaan, Jumala, niin kuin, että tämä tämmöinen, mitä monet pelkää tätä tilannetta, Herra, meidän jokaisen sydämessä on varmaan käynyt pelko, Herra, että miten, mutta Jumala, että meidän ei tarvitse mitään pelätä, vaan Jumala, että sä oot todellakin tämänkin näiden kaikkien tilanteiden yläpuolella.
Herra, me pyydetään rauhaa ja me pyydetään, Jumala, tuohon Venäjälle ja Ukrainaa, Herra. Sä tiedät, Jumala, senkin kaiken siellä ja me rukoillaan, Jumala, että sun omas, Herra, saisi niin kuin oikein nousta siihen voimaan, mitä sä, Herra, oot meille antanut. Ja me nähdään, että rukouksessa on se voima. Anna rauha, Jumala, Venäjälle ja Ukrainaan ja niin kuin sinne Israeliin, Herra. Ja että me saadaan todella nähdä, Jumala, sun suuret tekosi. Aamen.
olemme koolla ja hänen eteensä me käymme ja tunnustamme syntimme. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot sinun korvasi minun rukousteni ääntä. Jos sinä, Herra, pidät mielessäsi synnit, Herra, kuka silloin kestää? Mutta sinun tykönäsi on anteeksiantamus, että sinua peljettäisiin. Sen tähden, Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pyyhit pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksestani. Puhdista minut synnistäni. Sillä minä tunnen rikokseni ja minun syntini on aina minun edessäni. Herra, armahda minua. Meidän Herramme Jeesus Kristus on sanonut, joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Ja sen tähden saat uskoa, että synninpäästä julistanut Jumalan anteeksiantamus. Jeesuksen Kristuksen palvelijana sanon sinulle, että Jumala armostaa. Jeesuksen Kristuksen tähden antaa sinulle kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja sen anteeksiantamuksen saat uskoa Isän ja Pojan ja Pyhän hengessä omalla kohdallasi. Aamen. Kaikkivaltias, rakas taivaallinen Isä, sinä tunnet meidän heikkoutemme ja sinä yksin voit pelastaa meidät. Anna eläväksi tekevä henkesi meille, että osaisimme luottaa aina sinun läsnäolosi ja sinun voimaasi. Täytä sydämemme turvallisella uskolla ja luottamuksella sinua. Ja täytä suumme Jumalan ylistyksen. Tätä rukoilemme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Meidän Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti myös maljan, kiitti ja antoi opetuslapsilleen ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun peressäni, joka teidän edestänne vuodetetaan syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte. Tehkää se minun muistokseni. Me rukoilemme nyt kaikki yhdessä sillä tavalla, kun Jeesus, meidän vapahtajamme itse, on opettanut meitä rukoilemaan. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Olkoon Herran rauha sinun kanssasi. Ja ehtoollispöytä on katettu. Olkaa hyvä. Jokainen, joka ehtoollista tarvitsee, tervetuloa. Sitten on loppulaulun paikka. Tilaisuus jatkuu kahvion puolella. Sinne, ja jos sulla on henkilökohtaisia rukousaiheita, joiden puolesta haluat vielä rukouspalvelua, niin voit kääntyä meidän vastuunkantajien puoleen, niin minun kuin Jukan.
jälkeen Arin ja